Morjesta! No sitten... terveysasian vuoro. Otetaan taas. Sillä väli kun... koine puhtaalee. Mä tehdään Finplaverille ja Sinetille terveisiä. Lähtee... jäi kun tää lukeekin jo. Sitten Kake ja Tupelle Napapiirin sankarille terveisiä. Boing! Moi! Laura, kissa Laura, terveisiä. Toivistan kyllä. Miau, miau! No niin, kun mulla pitäisi yksi kissavideokin tehdä. Se on aika verinnos, että se ei tule YouTubeen. Eskon Skuadille terveisiä. Jap, jap. Hyvää joulua vaan kaikille. Nashvillelle ja Maisemiehelle terveisiä. Jaha. Alulle ja Nikulle Kokkolaan. Eiku se oli varmaan Nashvillelle meni Kokkolaan. Pitäisiköhän nää oikein virallista oikein pistää jo ihan taulukko-ohjelmalle nää hommat pyörii. Santerille Raumalle terveisiä, olipa se Nikulle Ouluun. Villelle ja Juhalle terveisiä. Holvalle terveisiä. Kes täällä on? X alaviiva S YouTube terveisiä. Valinumero hoitaa tässä auki, se on vielä edelläkin auki. Keskiviikko näköjään. Musta joulu. 25. päivä. Eetu Sakkaralle terveisiä. Mä näet on perkele taas kertynyt. Tahja naali. Ei sitten kuulukaan enää. No niin. Yes. Kyllä. Jonne terveisiä. Grillipoi. Järvenpäähän terveisiä. Ja Vääkyys, Honda Accord, ja oliko se punainen? Laurille terveisiä. Jääkö hän täällä on elo? Oh, no, no, no. Ai. Vespalle ja Eetulle terveisiä. Kissa Mirrelle lähdettiin jo. Riksu ja Jere. Mikä tuokin lukee? Lauralle terveisiä. Eipä siinä mitään. Siinäpä oli tämmönen osio ja lisää saa sitten soitella. Terveisiä lähetellään sitten fanipuhelmen kautta numerossa 0565-7875. Sinne voi lähettää tekstiviestinä ja se on muuten onkin joku terveinen. Mikähän tännekin on tullut? Etukysely joulukuun Saunalahtikin vielä. No niitä on niin paljon, ei mitään. Tää oli tässä. Missä on pari numero 0565-7875. Sinne tekstiviestit ja soittelu. Niin homma toimii. Paperille raaputellaan sitten ja... tää soi joku ihan ihme melodi. Tää on joku kännykkä pirisee. No niin, moro!